Täytyy sanoa, että tällaista kitaraa en ole kyllä ikinä päässyt soittamaan. Kyseessä on Kari Niemisen, eli Versoul, kitaramerkin takana olevan loistavan soitinrakentajan Svan 6 malli. Ja tää on todella uniikki. Tää on paritoni kitaran vireessä. Tässä on käytetty tosiaan kotimaisia soitinpuita, laminoitua vaahteraa. Sitten täällä kaulassa on käytetty, siinä on myöskin vaahteraa ja sitten haapaa. Ja tässä on todella upean näköiset ja upean kuuloiset Karin tekemät mikrofonit. Nämä täytyy sanoa, että nämä on kyllä varmaan maailman hienoimman näköiset. Suosittelen tutustumaan.